Moro ja tervetuloa sisäisen auditoinnin perusteet kurssin 4. moduuliin. Ja tässä moduulissa me käsitellään nyt sitten yhden yksittäisen auditoinnin suunnittelua. Ja tämä on erittäin hyödyllistä kuunneltavaa sille sisäiselle auditoijalle, kuka sitä auditointia lähtee tekemään. Sisäisen auditoinnin suunnitelmahan ei siis ole standardivaatimus, sellaista ei ole pakko tehdä, mutta jos mietitään asiaa siitä näkökulmasta, että sisäisen auditoinnin pitäisi määritelmänsä mukaan olla järjestelmällinen ja objektiivinen tapa arvioida organisaation toimintaa, niin sitä järjestelmällistä ja objektiivista tapaa on hankala saavuttaa ilman etukäteissuunnittelua, joka yleensä ilmenee myös ainakin jonkinlaisen käsinkirjoitun raapustuksen muodossa suunnitelmana. Ja ette te siitä virallista paperia, eli ette, niin tällaisia asioita on ainakin hyvä miettiä. Ja nyt toki se sisäisen auditoinnin, yksittäisen sisäisen auditoinnin raami tulee sieltä auditointiohjelmasta. Kertoo teille sen, että mitä auditoidaan, missä auditoidaan, milloin auditoidaan, mitä kriteereitä vastaa ja kuka sen tekee. Tämä me opittiin edellisessä moduulissa. Kun me lähdetään tekemään sitä suunnitelmaa, niin sitten tarkennetaan. Eli jos ajatellaan vaikka, että me ollaan tekemässä sisäistä auditointia 10. ja 11. maaliskuuta, hyvä, no sitten puretaan se aika vähän tarkemmin palasiin. Eli tarvitaanko me jotain henkilöä X vaikka osastonjohtaja niin molemmat 2 päivää, suostuuko hän siihen, ehkä ei, vai riittääkö, jos hän osallistuu 45 minuuttia alussa ja puoli tuntia lopussa. Me ollaan menossa tuotantolinjalla, niin millä aikavälillä me ollaan siellä, ja onko esimerkiksi sellainen lounastunti, että siellä ei ole ketään, jolloin meidänkään ei sinne kannata mennä, ja tällaisia asioita. Eli tehdään tähän meille annettuun aikajakso on sitten sellainen tarkempi aikataulu siitä, että noina tunteina me ollaan tuolla ja noiden ihmisten kanssa ja tehdään tätä. Sitten kun me aiotaan sinne jalkautua, niin sitten meillä toki pitää olla ne yhteyshenkilöt sieltä auditoitavasta organisaation osasta. Nimi, sähköposti, puhelinnumero. Ja myöhemmässä vaiheessa niin käytetään näitä samoja tietoja siihen, että kerrotaan heille, että tämmöistä on tulossa, jos ei sitä sattuisi jo tietämään. Sitten määritellään näille eri kohdille myös auditoijat, se, että mitä he siellä auditoi. No, tämä on nyt sitten vähän niin ja näin, että jos on yksi auditoija, niin ehkä sitä ei tarvitse erikseen määritellä. Mutta jos tiimissä on useampia henkilöitä, niin sitä voi määritellä se, että mitä kukakin millä hetkellä auditoi. Ja sitten siinä on hyvä kirjata ne auditoinnin kriteerit, tavoitteet ja menetelmät. Eli kriteerithän tosiaan tulee sieltä auditointiohjelmasta, mutta niitä ehkä tarkennetaan tässä suunnitteluvaiheessa. Otetaan tiettyjä osia tai painotetaan tiettyjä osia sieltä kriteeristöstä. Sitten auditoinnin tavoitteet pitäisi tulla sieltä ohjelmasta, mutta se on hyvä olla se suunnitelmassa, että muistetaan se, että mitä ollaan tekemässä. Ja sitten menetelmät, eli se luontaisesti jalkautuu sitten sinne tarkempaan ajoitukseen myös. Eli jos ollaan tuotantolinjan menossa, niin sitten kirjataan menetelmäksi se, että tarkkailu ja vaikka operaattorien haastattelut. Voi olla siellä vaikka jossain kohtaa auditoijan omaa työaikaa ja sitten voi olla haastatteluja ja niin poispäin. No tosiaan ne kriteerit, eli voi olla, että auditointiohjelmassa annetaan kriteeriksi pelkästään ehkä standardi tai voidaan sanoa yleisellä tavalla, että organisaation politiikat ja työohjeet, niin tässä on sitten hyvä nyt täsmentää sitä tarkalleen ottaen mitkä. Standardista ehkä ei auditoida koko standardia, vaan sieltä otetaan tiettyjä osia. Jos arvioidaan vaikka, tai jos auditoidaan vaikka riskienhallintaprosessia, niin sitten sieltä standardista otetaan ne riskienhallintaa käsittävät vaatimukset esimerkiksi luvusta 6. Ja samasta esimerkkiä jatkaakseni, niin puhutaan niistä organisaation sisäisestä dokumentaatiosta, niin sitten ehkä kriteereiksi valitaan sitten organisaation riskienhallintapolitiikka ja riskienhallintaprosessin kuvaus. Sitten resursseja. Näitäkin on hyvä suunnitella, eli jälleen kerran tärkeitä auditoijat. Sitten jos tarvitaan niitä teknisiä asiantuntijoita, tarvitaanko ennen sitä auditoinnin tekemistä jotain ylimääräistä koulutusta, perehdystä, tarviko perehtyä vaikkapa johonkin tuotantolaite turvallisuusohjeisiin, onko siellä vaatimusta tämmöinen koulutus pitää olla käyty ennen kuin sinne pääsee. Sitten just aikatauluresursseja myös siitä näkökulmasta, että henkilöt on saatavilla. Talousresursseja sitten siitä näkökulmasta, että jos pitää matkustaa jonnekin, niin siihen on budjettia ja niin edelleen.
Neuvotteluhuone on myös hyvä muistaa puukata, jos sellaista käytät, tai tilaa ainakin, erityisesti jos kyseinen saitti ei ole teidän oma, että teillä on joku paikka, missä sitten vaikka säilyä tavaroita tai missä voitte kokoontua esimerkiksi auditointitiimin kesken pohtimaan asioita. No, vaiheistaan tätä vähän sitten tätä suunnitteluprosessia tosiaan resurssit, eli mitä resursseja tarvitaan, sitten resurssien valinta, eli esimerkiksi auditoijien, teknisten asiantuntijoiden, haastateltavien valinnat. Sitten tehdään vähän dokumenttien katselmointia, eli perehdytään siihen auditoitavaan aihealueeseen. Sitten tehdään ehkä jonkunnäköisiä auditointilistoja, kysymyslistoja vastaavia siihen auditoinnin suorittamisen tueksi. Ja sitten kiteytetään nämä kaikki auditointisuunnitelmaan, joka on tavallaan sitten se myöskin auditoitavalle organisaatiolle annettava dokumentti. Näitä auditointilistoja, kysymyksiä tämmöisiä, niitähän te välttämättä sinne lähetä, mutta se suunnitelma on sellainen, mikä jaetaan sitten auditoitavan organisaation kanssa. No okei, me puhuttiin jo resursseista, mitä tehdä sitten siinä dokumenttien katselmointivaiheessa ja mitä dokumentteja mahdollisesti katselmoitaisiin. No, varmaan ketään ei yllätä, että ne nyt tulisi kuulua sitten se standardi, sen olennaiset kohdat, ne organisaation oman dokumentaation olennaiset kohdat, eli politiikkaprosessit, mitkä liittyy siihen auditoitavaan alueeseen, ehkä jonkunnäköinen organisaatiokaavio, ehkä työohjeita. Ja sitten, jos saatavilla, niin jonkunnäköinen riskiarvio, joka liittyy siihen auditoitavaan toimintaan. Koska niin kuin on aikaisemmin jo puhuttu, niin halutaan keskittyä niihin osa-alueisiin, millä on vaikutusta. Ja sitten on hyvä kerrata niin kuin edellisten auditointien havainnot siltä osa-alueelta, oli ne ulkoisia tai sisäisiä auditointeja, ja katsoa, että pitääkö teidän varmistaa joidenkin korjaavien toimenpiteiden tilanne esimerkiksi tällä auditoinnilla. Sitten voi olla, että jotkut standardit vaatii jotain tiettyjä asioita, mitkä on hyvä nostaa siihen auditointiohjelmaan esille myös, että ne varmistetaan. Ja voi olla, että teillä organisaatiossa on myös tarve, että te tsekkaatte aina niin kuin sisäisellä auditoinnilla jo tietyt asiat, mikä on perussisältö. Ja tässä voisi olla vaikka semmoinen, että jos ajatellaan, että sisäistä auditoit kiertää toimipisteitä ja he menee toimipisteelle X auditoimaan vaikka henkilöstöhallintoa, niin voi olla silti, että organisaatio on määrittänyt, kun tämmöisiä toimipistevierailla tehdään, niin sitten siellä katsotaan aina ne palosammuttimet ja poistumistiet ja ensiapukaapit ja tämmöiset perusasiat siihen itse toimipisteeseen liittyen. Tämmöiset vaatimukset kannattaa huomioida. Ja sitten kannattaa huomioida, että voi olla niitä muita vaatimuksia, sidosryhmävaatimukset, asiakasvaatimukset, toimialavaatimukset, sitten lainsäädäntö. Enkä nyt tarkoita, että pitäisi kaikkea lukea ja osata niin ulkoa, mutta ymmärtää se, että onko niillä jotain tämmöisiä näkökohtia, mihin olisi hyvä ottaa huomioon. Ja esimerkiksi jos ajatellaan, että mennään auditoimaan vaikka lääkäriaseman toimintaan, niin silloin olisi hyvä perehtyä lääkäriasemia, heidän omaa valvontaa, yksityisyyden suojaa ja vaikka potilastietojen käsittelyä koskeviin lakeihin ja vaatimuksiin vähän laajemminkin, että ymmärtää myös sitä kovien vaatimusten kenttää siellä standardien ja organisaation omien vaatimusten ulkopuolella. Tässä on ehkä nyt hyvä miettiä sitä, mikä on looginen järjestys näille asioille. Ja se varmaan riippuu myös henkilöstä. Mutta itse suosittelen tekemään tämän asian niin, että tutustukaa ensin siihen liiketoiminnan prosesseihin ja siihen teidän organisaation varsinaiseen tekemiseen, siltä osin kun niistä dokumenteista ilmenee, ja edetkää siitä standardeihin ja sieltä sitten niihin luomankehän vaatimuksiin. Se, miksi mä sanon tämän näin, on se, että tavallaan itse koen, että kun mä tiedän sitä toiminnasta jotain, niin mun on helpompi silloin tajuta se, että okei, tämä vaatimus ehkä täyttyy näin, kuin se, että jos mä luen sen vaatimuksen ja alan sitten miettiä, että miten, ja saan siitä vielä sen tietyn tulkinnan ja sen tietyn kirjaimellisen järjestyksen ja pilkut sille asialle, ja sitten alan miettiä hetken, että täyttyykö tämä vaatimus nyt tarkalleen tällä meidän toiminnassa. Ja jotenkin mä näen, että tämä on ehkä joku psykologinenkin selitys olemassa, mutta jotenkin se itselle, jos mä näen sen toiminnan ensin ja sitten mietin, että täyttyykö tämä vaatimus X
tällä, niin se on helpompi mieltää se ja ymmärtää se soveltaminen niin päin kuin siitä vaatimuksesta lähtien. Toki voi olla sitten sellaisia toimialoja esimerkiksi tuolla lääkintälaitepuolella tai vaikka siellä terveydenhoitopuolella tai ehkä finanssivakuutuspuolella, missä siis niitä vaatimuksia pitää katsoa Raamattua ja lähteä sitten sieltä vaatimuksesta. Tässä on hyvä ymmärtää myös sitä organisaation toimintaympäristöä ja pohtia, että minkälaisia odotuksia se asettaa tälle tarkastustoiminnalle. No sitten kun olette tutustunut siihen teille saatavilla olevaan lähtömateriaaliin, niin sitten rupeatte rakentelemaan sitä auditointia ja niitä listejä ja kysymyksiä, niitä asioita, mitä te aiotte siellä eri osissa sitä teidän tarkempaa aikataulutusta tehdä. Tässä on nyt tosi monenlaisia lähestymistapoja ja ei varmasti ole ehkä sellaista, mikä toimii niin kaikille. Ja mä toivon, että teidän organisaatiossa annetaan auditoijille se vapaus käyttää sitä tapaa, mikä heille toimii. Mutta jos mä antan nyt silleen niin kuin karkeasti ottaen ehkä 3 lähestymistapaa, no ehkä niitä on oikeasti 4. 4 lähestymistapaa. Eli se helpoin lähestymistapa on se, että otetaan ne vaatimukset sellaisena kuin ne on, eli otetaan standardi käsiin ja aletaan siitä niin kuin lukea, että täyttyykö tämä kohta 6.2.1. No sitten siitä seuraava toimintatapa on se, että se standardin kohta tai jonkun muun kriteeristön kohta ehkä luetaan, mutta se muotoillaan kysymykseksi, valmiiksi kysymykseksi, joka voi olla sitten tämmöinen avoin kysymys, että kertokaa, miten teille tehdään riskienhallintaa. Ja sitten se lähtee siitä. Ja sitten siihen on ehkä annettu jotain tarkentavia kysymyksiä, niin kuin vaikka se, että kuka organisaatiossa saa hyväksyä jäännösriskin. Voisitko näyttää minulle teidän viimeisimmän riskiarvion tulokset? No sitten 3. lähestymistapa on se, mitä itse ehkä suosin. Ja on se, että käyn läpi sen materiaalin ja toivottavasti osaan myös niin kuin jonkunlaisen riskiarvion, joka vähän ohjaa sitä fokusta. Ja peilaan myöskin niin kuin omaa kokemusta ja osaamista vastaan näitä tietoja. Sitten mä teen yleensä semmoisen niin kuin sessioittain sellaisen 5-10 aihealueen listan, joka on aika typistä. Ja jos nyt ajatellaan vaikka jotain tuotantolinjaa, niin siinä listalla voisi lukea sellaisia asioita kuten suojavälineet, työohjeet, laitteiden huolto, mittalaitteiden kalibrointi, työn seurattavuus. Ja tämmöisellä listalla niin tuotantolinjan tapauksessa, kun on tämmöistä niin yleispätevästä tuotantolinjasta, niin voisi päästä niin käsitykseen siitä, että miten se toimii ja mitä vaatimuksia siellä kuuluisi täyttyä ja miten. Se tapa, miten tämä toimii sillä auditoinnissa, että kun mulla on tämä lista, niin mä lähden siitä katsomaan niitä aihealueita ja sitten keskustelujen kautta päädyn yleensä muunkinlaisiin aihealueisiin kuin niihin, mistä se keskustelu lähti. Mutta ne tärkeimmät on yleensä mulla siinä listalla. Ja sitten mä lisään siihen listalle niin näitä tiettyjä asioita, että jos on joku asia, mikä on niin määrätty tarkoittavaksi, niin sitten se on niin oma asiansa siinä listalla. Ja sitten jos on jotain auditointihavaintoja, niin ne on siinä listalla mulla vielä erikseen ja mahdollisesti ne korjaat toimenpiteet. Ja sitten 4. tapa on semmoinen vähän niin kuin let's wing it -tyyppinen meininki, eli ei välttämättä tehdä mitään sen kuinka listaa. Ei välttämättä tehdä kysymyksiä, ei välttämättä listaa kriteerejä. Ja se auditoinnin lähtökohta on se, että me ollaan tunnustettu, että otetaan tuolta organisaatiosta nuo henkilöt huoneeseen ja aletaan juttelemaan. Ja tämä voi olla hyvä tapa löytää asioita, mitä ei osata etsiä. Käytän joskus tällaista toimintatapaa myös ihan vaikka sertifiointiauditoinnissa sellaisessa tilanteessa esimerkiksi, kun mulla ei välttämättä ole syvällistä osaamista tai kokemusta sen organisaation toiminnasta. Ja silloin on se lähtötilanne on mulla se, että mun pitää ensin oppia sitä organisaatiosta ja siitä toiminnasta tarpeeksi, jotta mä pystyn kysyä sellaisia kysymyksiä, millä mä sitten arvioin vaikka sitä standardin vaatimuksen täyttöä. Ja toki niin kun yhden auditoinnin aikana voi yhdistellä kaikkea näitä 4 toimintatapaa vähän riippuen siitä, että mitkä nämä auditoinnin tavoitteet oli ja mitä halutaan saada. No,
jos haluaa tehdä tämmöisen niin formaalin työllistä, niin tässä on nyt sitten yksi esimerkki teille, minkä laitetaan tuonne liitemateriaaleihin myös. Eli se on vähän semmoista niin kuin työtä, mikä tehdään siellä dokumenttien katselmoinnissa. Eli tavallaan se lähtee siitä, että sulla on niin kuin joku viitetieto sarake Excelissä, mihin sä kirjoitat, että okei, mä oon lukenut tämmöisen dokumentin, joka on vaikka standardi tai organisaation työohje tai mikä ikinä. Siellä on nyt puhuttu niin kuin tästä asiasta. Ja nyt kun täällä on tämmöinen vaatimus, niin sitten mulla on tarkastava kohde, se on teidän seuraava sarake. Eli mä haluan nyt sitten sillä auditointilaisuudessa, mä haluan tarkastaa tämmöisen asian. Sitten sulla on kolmas sarake, minkä täytät sillä auditoinnissa, siihen tulee sitten, että vaatimusten mukaan niin se on niin kuin kyllä, ei, tai sitten siihen tulee ehkä havainnon tyyppi, eli ei-havaintoja tai parannusehdotus tai poikkeama tai joku tämmöinen. Ja neljäs sarake sitten sinne, mihin varataan sitten tilaa, sitten kirjoitat siihen jotain tarkentavia tietoja, ehkä viittauksia johonkin näyttöön tai todisteeseen, minkä te olette saanut siellä auditoinnissa, mihin te pohjaatte sen teidän johtopäätöksen sitä vaatimusten mukaan. Ja nyt jos miettii vaikka, mitä tämä niin konkreettisesti voi olla, tämä ketju, palataan siihen tuotantolinjan esimerkkiin, ja teillä voi olla vaikka semmoinen organisaation työohje, että laserleikkurilla, me nyt menossa auditoimaan laserleikkuria, ja siellä voi olla vaikka työohjeessa sanottu näin, että joka 50. kappale on tarkastusmitattava, ja siitä pidetään mittapöytäkirjaa, ja sitten kun ja jos sillä havaitaan niin poikkeama, joka on enemmän kuin vaikka +/-1%, niin sitten sen jälkeen pitää se laserleikkuri kalibroida tai No hyvä. Sitten kirjasitte siihen teidän työlistaan niin viitteeksi, että joo, että työohje tämä ja tämä, ja sitten tarkastaa kohde. No, te haluatte tarkastaa tässä tilanteessa ne mittaustulokset, eli milloin ne on tehty, onko ne ollut siinä toleranssissa, jos ne ei ollut toleranssissa, niin onko sen jälkeen tehty huoltokalibrointi. Nämä on teidän tarkastavia kohteita, eli mittaustulokset, toleranssi, onko huoltokalibrointi pitänyt tilata, onko tilata. Ja sitten kun te menette sinne kontrollilinjalle, siellä on ehkä joku vihko, paperi tai sitten joku tietojärjestelmä, mistä sen näkee, että okei, että joo, että tuossa on tullut 49 kappaletta, sitten on tullut 50 kappale leikattu, on mitattu, se on ollut 0,5%, eli toleranssissa ja huolto on tilattu ja vaatimus täyttyy. Ja sitten kirjasta siihen tarkemmin näyttötodiste vaikka sen, että joo, mittauspöytäkirja ja päivämäärä ja tämmöistä. No, sitten kun miettii niitä haastatteluja ja ehkä siellä esitettäviä kysymyksiä, niin siinä tietysti se lähtökohta on se, että ketä te haastattelette. Eli missä hän on niin kuin organisaatiokaaviossa, milloin hänellä on aikaa, nämä perusasiat siihen suunnitelmaan varten. Ja sitten se, että se pitäisi niin kuin ymmärtää myös, että mitä tämän haasteltaan pitäisi niin kuin tietää asioista. Eli jos on organisaatiossa tuolla, niin mitkä työohjeet, politiikat, prosessit on relevantteja, mistä hänen pitäisi ylipäätään tietää, mistä asioista hän osaa puhua. Ja siltä kannalta te voitte sitten miettiä vähän vastaavalla tavalla, jos mietitään niin tarkastuskohteessa, niin sitten niitä kysymyksiä ja aihealueita, mistä te haluatte tämmöisen haasteltavan kanssa keskustella. Ja tässä on hyvä niin haastattelujen osalta varautua myös semmoiseen joustavuuteen, eli joskus voi olla, että tuli huti siinä mielessä, että siellä teidän kanssa oleva henkilö ei osaakaan vastata kysymykseen, niin sitten voi olla, että vaihdatte haasteltavaa lennosta tai lähdette sen haasteltavan kanssa käymään jonkun henkilön luona, joka osaa siihen kysymykseen vastata tai soitatte Teamsissa tai teette jotain tällaista. Yleensä on hyvä strukturoida nämä haastattelut sitten kuitenkin silleen, että jos te teette valmiita kysymyksiä, niin aloitatte avoimella kysymyksellä ja sitten mietitte sinne sen, että mitä kohtia te haluatte joka tapauksessa täsmentää, jotka on sitten ehkä niin kuin rajatumpia tai jopa suljettuja kysymyksiä. Ja muista sen sitten, että haastatteluissa te aina hyvä käyttää myös varmistavia kysymyksiä, joilla te varmistatte sen, että olette ymmärtäneet asian oikein. Hyvä. Tässä moduulissa käsiteltiin siis auditoinnin suunnittelua ja siihen valmistautumista, ja seuraavassa moduulissa puhutaan sitten siitä itse auditoinnin toteutuksesta. Kiitos.